teitä. Tiesitkös, että kun käytät 2 euroa, niin käännät sen toisten päin ja peukalolla painat sen keskipohjan irti, niin saat kalla koron. Osan. Ja varmaan sakkoa rahan tuhoamista. Rocket 69, Rocket 69. Be fine. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Fap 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 fap. Fuck, I'm not listening to anybody anymore. I hate all of you. I lied. That's a good plan. Se just tulee sit jumille samaan aikaan kuin konnektorista mitään. What the fuck? Ja oikein sen itelle pissarudi. No. Ei se mitään, kyllä pissarudi voi tehdä 4-5. Mitä on? Meillä ei spottu on pientä lahtanut. Vastakkeen nyt, otetaan armorit ne 3. Elikkä, on 2 palatsissa ja 2 talossa, niin sit laatana kasvaa. Meinakko. Okei. Okay. Miksei? Tehänkö nyt sitä meidän tohtia? Joo, tehän vaan. Right. 4. Eikö yhden kannattais tulla enemmän B-talossa? Retrieving game data. Ei järkeä mennä 2. Kuinka yksi pitää täältä just? Toppi. Mielä mun. Joo, hemma. Oho, kato! Ei, ei, se lähtee pois. Se lähtee pois. Lähde. Ei, tehän nyt se. Joo, tehän. Mä otan Focus. Se toimii vai? Oh my god. Oi helvet, siinä on sekunti. Voi helvete. Tää häipyy yhdestä. Heitä heiva, saken, paina smoke. Ei tarvitse. Pentsi. Heiva, piilova, piilo. Nice. Shortti vielä. Oliko? Ei, kuva. Toi sait vieläkin. Nice, hepa. Hyvin pelattu. Mä olin vaikka kuinka kaukana. Nyt niillä ei oo kuin yhtään ro... Mä nuttu beittaan tästä. Yks musta palatsi. Tumidin. Ei oo totta. Niillä on kosta. Mä vaan laitan tätä. Otti palatsit maaseen ja lähtee kasaan säilille. Yks midin pusu. Tänä aseet liikin paskoja nosti. Mä smoketan. Oho! Tää oli se! Meitä yhden smokin sinne päälle. Ei oo sitä. Sorry. Sorry sidelle. Vittu, ei! Sorry! No, kiitos. Kaala hei. Aikalaan. Varmaa. Varavaa, varavaa. Sano, että hyvä sakke, sä kuuntelit. Ne voi nyt tulla kyllä. En mä usko, että... Ammuit sä plotisia? Ei. B-talos, B-talos monta. Tää tuun B. Kaikki on B. Ei vittu. Yks sai. 90 tehty yhteen, 10 HP. Teemasi kuolta, sori. Pentsi. Taitin takan yks. Kiitit, sori. Taitin takan kuulta. Hyvä. Mä voisin. Täh! Mä en kuolloo! Niinpä. Mitä? Tunne kokkoskeikulmaa tästä. Kasvoskeikulmaa. Sitten kun nimet loppuu kesken. Sitten kun tulee auto. Kakkoskeikulmaa. Nice. Nice. Look at me. Oh my god. Hello. Nyt on diskaamassa tää askelta, kun kuuluu. Ulos sulle. Katte, look at me. Kesken peli.
varmaan. Sammuta silmät sen mukaan. Samaa mieltä. Sammuta silmät. Sammutappa nyt vaan. Mä en oo povenna. Hei. Nuutti joksikosta. Eipä tässä mitään fiilin. Vittu mä hauskin.